Tiedemus ja tervetuloa tekniikka-alueelaan. Tuli tämmönen. Eli Motorolan Moto G5 G Plus. Ja oikeastaan tuli hyvinkin sopivaan aikaan tuon OnePlus Nord-julkaisun tiimoille. Koska tää on melkeinpä samoilla ominaisuuksilla varustettu puhelin. 5G-puhelin ja tää on 50 halvempi. Niin katsotaan, että millainen kone täällä oikein on. Mutta nyt laatikko auki. Noin. Tästä lähtee uusi unboxing liikenteeseen, eli Motorolan Moto G 5G Plus. Joo, vähän tommonen mielenkiintoinen nimeämistapa, mutta ei, anneta sen haitata. Eli tästä tosiaan Motorolan halvin 5G-laite. Halvimmillaan tää lähtee kaupasta mukaan 349 hintaan. Elikkä tässä on jonkun verran samaa, mitä on esimerkiksi tuossa OnePlus Nordissa. Mutta katsotaan nyt ihan ensin tätä. Tää on ihan mukava toteutustapa, että tässä on heti suojakuoret tässä laitteessa itsessään kiinni. No elikkä siinä näkyy takakamerat, elikkä siellä on 48 megapikselin pääkamera, 8 megapikselin laajakulma, sitten on 5 megapikselin makro ja 2 megapikselin syvyyssensori. Ja edestäkin kameroita löytyy sitten 16 megapikselin normikamera ja 8 megapikselin laajakulma. Elikkä rakenne on muovia. Motorola logo löytyy täältä takaa. Sormenjälkilukija on tässä laitteen kyljessä. Se on ehkä vähän korkealla tuolla, koska tää on aika iso laite, mutta siitä se löytyy. Ja sitten äänenvoimakkuuspainikkeet on täällä ylhäällä. No olisi ehkä saanut olla täällä alempana. Ja virtapainike on sitten tässä. Ja SIM-kelkka löytyy sitten tosta. Ja tässä on semmonenkin harvinaisuus kuin kuulokeliitäntä. Ja USB-liitäntä löytyy siinä ja sitten on kaiutin tossa. Vaikka tää on rakenne on siis, tää on muovia. Tää rakenne käsittääkseni, kyllä, ehkäpä, joo. Mutta kuitenkin tosi jämäkän tuntunen. Tää ei nitise eikä natise, että siis siinä mielessä ei rakenne häpeä olemassaoloaan kyllä. Mutta takakuoressa on tämmönen hauska tekstuuri. Vähän tommonen erilainen. Näytön koko on 6,7 tuumaa. Ja se on tosiaan 90 Hz LCD-näyttö. Eli ei ole AMOLED. Mutta tosiaan 90 Hz virkistystaajuudella ja se on niinku Full HD Plussa. Eli 1080x2520. Ja akkuhan tässä on iso, tässä on 5000 mAh akku. Eli sen puolesta voisi kuvitella, että lupailee ihan hyvää akun kestoa kyllä. Hello, Moto. No, elikkä siinä laite itsessään. Ihan fiksun oloinen. No siellä on kamerat kanssa tuolla yläkulmassa, molemmat etukamerat. Sormenjälkilukija toimii nopeasti. Se antaa mukavan vasteen. Mä oon yhä edelleen kyllä tykkään ehkä vielä enemmän tämmöistä perinteisistä lukijoista. Ja siis sehän oli Google Assistant-painike eikä virtapainike, anteeksi. Elikkä tosiaan virtapainike on tässä sormenjälkilukijassa. Tai mitenkä, sormenjälkilukija on virtapainikkeessa, mennään mieluummin niin päin. Elikkä tosiaan Google Assistant-painike on täällä. Äänenvoimakkuuspainikke tässä ja sitten virtapainike tossa. Kyllä, kyllä. Mutta ihan tämmönen perus. Hyvin perus Android näyttäisi olevan. Motorolassa tietysti on näitä omia hauskoja eleitä, että esimerkiksi taskulamppu menee tällä heilautuksella päälle ja kamera sitten tuolla ranneliikkeellä. Että ne on ihan, osa niistä tykkää ja osa ei käytä ollenkaan. Ja sittenhän täältä vielä löytyy paketista. Täällä on jonkinnäköistä kirjallista aineistoa ja myös sitten tämä SIM-työkalu. Siellä ei ollut sen enempää. Sitten tässä voisin kuvitella, että tämä on 20 watin laturi. Ja sitten ihan USB-C-piuha. Eli näillä sitten toi laitteen
mehustelu onnistuu. Mutta joo, siinä on nyt sitten se pääasia, mitä täältä paketista löytyy, eli puhelin, laturi ja piuha. Ja suojakuoret. No, eli nyt on saatu kone pois paketista ja vähän sitä käpistelty, muutamat valokuvat otettu. Semmoista vähän ensituntumaa, hyvin pientä käyttöaikaa tuolla vielä koneella nyt näissä tuntumissa. Eli ei vielä mitään kovinkaan syvällistä analyysiä pysty antamaan. Mutta kaiken kaikkiaan käytölle se vaikuttaa ihan okolle. Ihan semmoinen hyvä suorituskyky tuntuu olevan koneessa. Kameroiden puolesta sanoisin, että stillipuolella se on ehkä vahvempi kuin videolla. Ehkäpä. Mutta toi on vähän sama, että kun siinä on noin 4 kameraa, kun siinä on toi pääkamera laajis, sitten on makro- ja syvyyskamera, niin no se makro- ja syvyyskamera, varsinkin se makro, niin ne nyt on vähän semmosia, että tuntuu, että on laitettu kameroita ihan vaan lukumäärän takia. Mutta siis toi pääkamera ja laajis, no näette tossa mä laitan kuvia, niin voitte muodostaa oman käsityksen sitten siitä. Video tuottaa Motorola G5G Plusan etukamera, tämä niin sanottu normaali versio. Ja tämmöistä videokuvaa sitten taas tuottaa tämä laajakulmakamera, mikä tuossa edessä sijaitsee. Valaistusolosuhteet on ihan tämmöiset normaali sisävalo, ihan ok valaistus siis. Ja tämmöistä tulee. Noin, siinä näette vähän kamerasampleja. Mitä mieltä ootte? Omasta mielestä ei ehkä ihan tajunnan räjäyttävä kamera, mutta varmaan ihan linjassa hintaansa nähden. Mutta pistäkää vähän mielipidettä, että miltä nyt ensivaikutelmat tuntuu tosta koneesta. Eli tosiaan toi 4 GB / 128 GB ja sitten 6 GB 256, niin 349. Eli siinä vähän niin kuin hinnat risteää, että Nordiinkin verrattuna, se nyt on ehkä se, mihin tulee verrattua eniten, niin isompi näyttö, mutta LCD ja sitten isompi akku. Ja toi kuulokeliitäntä, se on ehkä vielä joillekin semmoinen tärkeä asia. Mut joo, tässä oli tämmöiset nopeat ensituntumat Motorolan Moto G5G Plussa puhelimesta. Mä heitän siihen SIM-kortin seuraavaksi, katsotaan vähän, että minkä muista arvio siitä saadaan aikaiseksi. Voi olla, että se menee tommoseen vertailuun, että nyt kun markkinoilla on enemmänkin noita ton hintaluokan 5G-koneita, niin jos saataisiin jonkinnäköistä vertailua aikaiseksi. Mut hei, tässä kaikki tällä erää. Nähdään ensi videon merkeissä. Kari kiittää ja kuittaa.